historiassamme harmaiden päivien jatkoon. Syntymäpäivä tekstona. No joo, tänne käveleksin mä nyt vähän parantelukävelyä, niin räkkä on kyllä aina lähtenyt ja ei mitään, kelihän on semmonen kuin se tuossa on. No itse asiassa ihan mukava. Täällä saapi niinku ihan rauhassa mennä. Tuo on joku hiihtäinen. Ei tää aina menneen, mutta ei oo semmoista hirveetä ryntäystä niinku aurinkoisena päivänä. Mä olin tässä niin käynyt, kun täällä on tämmönen ihan niinku näinen hankin. Sitten menee tuossa. Tuossa tuo jääreuna. Ollaan kuitenkin aika lailla rannasta. Sieltä vähän vaihtelee. Tosi järviläisiä, kun mutkat sinne kympinnalleen hiljaksi. Mä testataan tätä takin tuulen pitävyyttä. Se ihan hyvin pitää tuulen. Joo, siitä on nyt 39 vuotta, kun semmonen tappas oli sinne minun synnytyksessä menossa silloin vuonna 85. Niin saappi, eli pakkokaset, saapilla lähetty 90 saappi, kun se nyt oli ollut, niin se oli hajonnut sitten, 20 astetta ollut pakkastakin, niin mikä lähettähän kävelemään, miten se kenttä seisoo paikalla. Niin tuohon sellille pihaan hajonnut sitten vissiin, tai siihen lopullisesti sitten jättänyt, missä nykyään on tuo uusi kerrosto. Taksilla on loppumatkat, se ei ihan mennyt putkeen senkin. Putkeen mennyt se hommas. Kivistä polkkuu, siitä on sitten 39 vuotta menty muuten. Niinpä se on itse kellään, että on sillä vähän ehkä vaikeampaa. Ja nyt vaan menee lumeen. Niin, 39 vuotta täynnä. Enempi ja vähempi niinku erämä havaillus alkaa tulla päätöksiin. Ja tietyllä tavalla jo jonkinnäköisenä muodon ottaneena, niin se 40 vuotta alkaa kyllä olla jo täynnä aina. Ehkä se on, ja sillä kyllä vähän alkaa itse asiassa tuntua. Kaikki koettelemukset ja kaikki vitsaukset, alkaako ne olla sitten irti päästämisen aika. No täytyy lähteä sen pitkälle matkalle. Pitkälle reissulle, enkä tiedä palaako takaisin. Sormus. Laittaa olla siinä Tuomiovuoren sormusreissi, että Tuomiovuorella aletaan jo olla, että sormus heittää sinne, jos pystyy heittämään, niin sinne laavaa, että se tuo. Sitten palaamme kotiin, mutta mikään ei ole enää entisellä. Sitten lähdetään kyllä entisille maille. Semmonen se tämä ihmisen elämänkaari on tässä filosofoija täällä tuiskussa. No joo. Tää pitää lähteä syömään vanhentunutta maksalaatikkoa. Hyvä päivä kunniaksi. Oli mennyt päivääkin jo eilen. Sen kyllä voi varmaan vielä syödä. Kodimessa. Kohta lähestymme tuonne. Joo, ja tosiaan oli niinku siellä niitä onnitteluja ja kiitos siitä aina tulee semmonen hyvä mieli onnitteluista. Ei niissä videoita jutu. Mutta joo, näkyykö sitä mitään, kun se on niin myöhemmässä tuliksi. Joo, pitäisköhän tästä palloa hiljalleen tuonne vesirajalta käyty tässä ehkä vähän. Onko se vähän lähemmässä rantaa käyty tuossa välillä? Joo, se tuossa. Taittaa tehdä vähän lähempänä käy tuossa. Sitten se taas lähtee. Mä vähän lähtee rantaan vain. No niin. Tuollakin on pari ihmistä liikkuu kävellen.
mutta joo, tämmöstä. Kiitos näistä vuosista ja katseluista. Eiköhän se tästä. Ei muuta kuin rauhaa ja rakkautta. Kaikkea hyvää. Yeah.